Se on aikamoinen prosessi ensin, ja varmaan monelle muullekin, että ensin miettii ja psyykkaa. Tavallaan ei ole ihan uutta, sitten eikä synny niin kuin sillä tavalla tyhjästä. On sen psyykkisen työn tavallaan tehnyt omassa päässä ja sitten ryhtyy niin kuin ihan siihen konkreettiseen työhön. Mulla on ihan semmoinen niin kuin, fyysinenkin kokemus mun kohdalla, niin sitä tulee. Sitten lähdetään aika ja loppuu ei tahdo syville vesille ja aika hurja tahti. Ihmiset ovat parantumattomia, kuka milläkin tavalla.